No niin, nyt mä oon tehnyt mobiilissa eräänlaisen muutoksen. Eli mobiililiittymä on vaihtunut, mulla on tämmöiseen laitenettiin. Ja mulla oli aikaisemmin semmoinen ratkaisu, että mä käytin DNAta tavallaan mun nettiliikenteeseen silloin, kun mä tarvitsin enemmän nopeutta. Ja yleensä mä tarvitsen nopeutta silloin, kun mä striimaan tai mä haluan uppia, eli lähettää nettiin palvelimille jotain mun puhelimesta. Mä en sitä downloadia tarvi sinänsä. Ja Elisa julkaisi nyt vähän aika sitten aivan täydellisen liittymän, johon saa puhelut, johon sitten tulee myös jonkinlainen netti, mutta ennen kaikkea siinä netissä on 5 megan uppi ja 512 kilobittiä sekunnissa on downi. Ja kun mä en sitä downia sinänsä tarvitse, mä en niin kuin paljon tavallaan nettaile, kun mä olen jossakin ulkona, vaan niin se 512 riittää siihen, että mä katson sähköposteja ja tämän tämmöistä perusjuttua. Mutta tosiaan siis uppi on 5 megaa. Ja mä testasin sitä just äsken, mä laitoin sen tähän puhelimeen ja mä testasin sitä. Ja se antaa mulle vähän yli, se antaa mulle noin 6 megaa. Eli siellä ei ole rajoittimet ihan niin tiukat kuin voisi kuvitella, että mobiilissa on aina ne tiukat. Mutta joo, tämä koko lysti maksaa 8 €. Ja tämä maksaa siinä mielessä 1 € enemmän kuin se mun aikaisempi liittymä, mikä mulla vieläkin on käytössä. Mutta siis anyways, siinä oli vaan 128 kilobittiä downi, että uppi. Niin nyt mä periaatteessa, koska tässä on myös sit puhelut tässä uudessa liittymässä, ne on kyllä vähän kalliimpia, ne on itse asiassa, oliko se nyt jopa 16 senttiä per minuutti, mutta edelleen mä en itse soittele juuri ollenkaan, ja ne mitkä puhelut mä soitan, niin on hyvin lyhyitä, että se ei nyt ei hirveästi niinku häiritse tätä hommaa, tai siis sitä, että mulla nyt nousisi niinku hirveästi nämä maksut. Nyt on kuukaudessa 8 €, tai se on itse asiassa 8,90. Että joo, mulla oli 7,90 aikaisemmin, ja sitten Elisa lähetti mulle viestin aikaisemmin, minkä takia itse asiassa mä rupesin katsoa uusia liittymiä, niin oli se, että ne meinaa nostaa 10 tämän liittymän, mikä mulla aikaisemmin oli, mutta siinä ei mitään niinku tule paremmaksi. Siinä itse asiassa nousee minuuttimaksut, mutta ne lisää sinne sitä EU-dataa, ikään kuin mä olisin johonkin tarvitsemassa sitä. Mutta joo, ne nostaa sen 10 € kuukaudessa, joten se liittymä nyt saa lähteä. Ja koska tämä on niin sanottu laitenetti, tämä on tarkoitettu IoT-laitteisiin ja sen sellaiseen, niin mä en pysty siirtämään mun vanhaa numeroa tälle liittymälle, mutta se nyt on mulle itselleni nyt aika pieni murhe sinänsä, että mä lähetän tärkeille ihmisille ja sitten tiettyihin sovelluksiin ja muuten mä päivitän mun numeron vaan, ei se ole sen ihmeempää. Ei nyt toi iso duuni sinänsä, mutta siis ehkä joo niille, jotka haluaa soitella mulle, niin niiltä täytyy nyt sitten muuttaa niiden kontaktitietoja, mutta se ei ole mun ongelma, ei se mua häiritse siinä juuri ollenkaan, Se ei tarvitse tehdä kuitenkaan kuin kerran, niin mitä väliä. Mutta joo, siis mä oon nyt ihan innoissa. Se, missä mä teen tämän videon, niin tästä näin, niin on nyt vähän, mä haluan testata sitä, että kuinka nopeasti se tonne mun driveen siirtää sitten tavarat. Tai tämän videon tuosta drive uploaderilla. Niin katsotaan, miten vikkelässä tosiaan sitten niin kuin käytännössä on. Että nyt mä oon speed testannut ja speed offilla testannut, niin siellä näyttää hyvältä, mutta nyt sitten ihan käytännön testinä, niin pitää tsekata, kuin nopeasti tämä lähtee. Mutta joo, tämmöinen lyhyt päivitys siitä, että mitä mun mobiililiittymilleni kuuluu. Se DNA-liittymä, mikä mulla on, niin se siirtyy kyllä edelleen käyttöön. Sehän on siis prepaid, mutta mä meinaan ottaa sen edelleen niin kun tonne testi, tai siis palvelimen varayhteydeksi. Ja mä laitan sinne jonkun verran dataa ja sitten kun täällä menee verkko pimeäksi, niin se ehkä toimii sitä kautta ihan jee sisälle ja näin, että mä saan sitten sisäverkon nettiä kuitenkin siinä vaiheessa, jos jotain tulee. Tällä hetkellähän mulla ei ole siellä mitään. Että heti kun
mä löydän hyvän 4G-modemin, niin sitten, nythän mulla on vaan 3G-modemi, mutta tota noin, niin ne ilmeisesti rupeaa pikkuhiljaa sulkemaan noita yhteyksiä, niin, tai siis noita 3G-mastoja tai verkkoja ottavat pois käytöstä, niin toi mun nykyinen mokkula, mikä mulla on, se on vaan 3G, niin se tippuu sitten 2G-nopeuteen, se on sitten jo hidas. No kyllähän silläkin pystyy tekemään perusasiat, mutta tota, ehkä joo, mä halusin semmoisen jonkun kivan pienen 4G-mokkulan, mutta semmoisia ei näytä löytyvä mistään. Että tota, nämä on kaikki semmoisia, missä on kaiken maailman VLAN-tukiasemia ynnä muuta, enkä mulla ole semmoiselle mitään tarvetta. Mä haluaisin, jos joku tietää muuten, hei joo, jos joku tietää siellä 4G-modemin, mikä on tämmöinen vanhan tyylinen 3G-mokkulan tyylinen, että se on vaan USB-ssä kiinni ja siinä ei ole mitään turhaa tauhkaa, niin laittakaa mulle siitä informaatiota tai myykää oman, jos ette käytä, koska tota noin, niin nyt olisi sillä tarvetta sitten. Niin semmoinen tulee varayhteydeksi sitten. Mä laitan sen tuonne mun palomuuriin ja tota noin, tosiaan kun vaan ykkönen kaatuu, niin sitten olisi se, sitten pamahtaisi päälle. Mutta joo, tämmöstä päivitystä tällä kertaa. Eikä siitä sitten sen täältä tähän.